Mä itse aloitin niin noi, niin valmennukset 2014 vuonna Kaijan kanssa. Käytiin keskustelua siitä, että mitä tämä voisi olla, ja niin lähdettiin oman minä johtamisella eteenpäin. Ja täytyy kyllä sanoa, että mä jäin koukkuun aika nopeasti, että se tapa, mitenkä tässä LMI-konseptissa tehdään sitä valmennusta, poikkeaa siitä, mihin mä olin tottunut. Niin 2014 näitä valmennuksia on lähtenyt käymään läpi, niin silloin huomasin sen hyödyn ja innostuin kovasti, niin kyllä mä uskon, että niin jokainen saa näistä valmennuksista semmoisia asioita niin oman itsensä kehittämiseen ja sitä kautta sen myös yrityksen kehittämiseen ja kasvamiseen, että siellä tulee ajanhallintaa ja tavoitteiden asettamista ja niin välitavoitteiden asettamista ja systemaattista niin tavoittelua niiden tavoitteiden eteen, niin varmasti ne tulee auttaa merkittävästi. No varmasti tämä porukka, joka meillä on nyt täällä paikalla, niin on kasvanut tiiviiksi kokonaisuudeksi, joka ajattelee yritystä aina ensisijaisesti ja pyrkii hakemaan niitä ratkaisuja siellä. Ja niin totta kai ollaan saavutettu tavoitteita, joita me on asetettu yhdessä ja tullaan vielä tässä asettamaan. Ja aina on tärkeää kuitenkin myös se liiketoiminnallinen kannattavuus, että ne numerot on löydetty sieltä, että ne numerot, mitä on lähdetty tavoittelemaan, niin niiden ainakin lähelle on päästy, mieluummin vähän ylitetty. Niin kuin mainittiin tuossa, niin meidän pitää niin pystyä kasvamaan johtoryhmänä tiiviiksi ryhmäksi. Meidän pitää mennä mukavuusalueen ulkopuolelle jokaisen. Meidän pitää löytää niin kompromisseja omaan tekemiseen, kun me haetaan yhteisiä asioita vaikkapa niin parhaista käytännöistä.